Tervetuloa FinFoomin routasuojaus- ja elinkaaridatan webinaariin. Ja mun nimi on Juuse Jehimo, toimin FinFoomilla teknisenä asiakaspalvelupäällikkönä. Ja nämä tekniset asiat on, on, se päivätyö, mitä, me, tai mitä mä teen FinFoomilla. Nyt tuossa niin tota, ruudulla on jaettuna niin tota, tämän päivän ja webinaarin ohjelma. Ja siitä lyhyesti lähdetään käymään sitä läpi. Ja, ja tosiaan niin kun ajattelin tuossa kun tätä kokosin, niin et, et, et lähdetään niin kuin aika perusasioista ja, ja tavallaan niin kuin avataan sitä ö, niin kuin routasuojaamisen ö, niin kuin ideaa ja, ja sitä, sitä, kautta sitten lähdetään vähän, vähän niin kuin purkamaan ja, ja, ottamaan kevyitä mitoitusesimerkkejä. Ja jos tulee niin tota esityksen aikana jotain kysymyksiä, niin, niin tota, laittakaa vaan lapaa pystyyn, laittakaa chettiin niin kysymyksiä, niin katsotaan sitten jossain välissä, kun niitä kerätään käymään läpi. Susanna voi pitää siitä, siitä sitten kirjaa ja, ja, ja vähän niin tota, aina koputella mua, että huom, siellä on kysymys. Esityksen sisällöstä sen verran, että tosiaan niin kuin muutama sana finfoomista Sen jälkeen tutustutaan vähän Routaan, että miksi, miksi me lähdetään tai minkä takia tai mitä haittoja siitä Roudasta on rakenteille. Sen jälkeen vähän, että kun me kuitenkin keskitytään siihen eristämiseen, niin routaeristeiden ominaisuuksia. Sitten Rilli on julkaissut uuden 225-teoksen tuosta lämmönläpäisykertoimien ker laskennasta ja miten se vaikuttaa finfoomien eristeisiin ja niiden laskentaa. Sitten on niitä muutamia mitoitusesimerkkejä. Ja sitten sen jälkeen käydään vähän läpi, että minkälaisia tuotteita meillä on tällä hetkellä tarjolla. Ja sitten lopuksi vähän, vähän niin tota, niin riipastaan tota elinkaarilaskentaa ja, ja siihen liittyvää dataa, mistä se löytyy. Ja, ja sitä kautta niin kuin vähän avataan sitä, että mitä me tällä hetkellä tehdään FinFoomilla niin ympäristön näkökulmasta. Ja sen jälkeen muutamia referenssikuvia ja, ja sitten me ollaan valmiit. Ja kaiken materiaalin saatte sitten jälkikäteen ja tallenteen myös linkin tallenteeseen, kun niin, tota, webinaari on päättynyt. Alla on muutamia lähteitä, eli tässä käytetään tässä esityksessä niin Rillin 261, 225 ja sitten FinFoamin routasuojausopasta, joka lähetetään sitten teille myös tämän webinaarin materiaalin yhteydessä. Mutta lähdetään liikenteeseen. Eli muutama sana Finfoomista, ja, ja Finfoomikin on aika paljon muuttunut ja kehittynyt sinäkin aikana, kun itse on ollut nyt kahdeksan vuotta talossa, ja, ja, ja esimerkkinä siitä, että, että mitä on tapahtunut, niin, niin tällä hetkellä, nyt tuossa on tietysti liikevaihdollisestikin niin vähän vanhoja lukemia, mutta, mutta siis sillä, että, että noin lähdettiin silloin, kun olen tullut taloon, niin semmoisesta noin 70 miljoonasta eurosta, eli, eli, hyvin paljon on tapahtunut tässä kahdeksan vuoden aikana, ja, ja, ja tuoteskaala on kasvanut koko ajan, ja kehitys on tapahtunut, ja sitten tietysti niin kuin, niin yleinen niin, niin energian kulutuksen vähentämisen niin tota, haasteet ja, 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 ympäristöhaasteet on, on monipuolistanut tätä meidänkin duunia hyvin paljon tässä kahdeksan vuoden aikana. Finform on edelleen suomalainen perheyritys ja, ja niin Niemisen perhe omistaa yrityksen ja, ja tosiaan niin kuin pääasiallisesti Suomessa käytetyt eristeet on myös Suomessa valmistettuja. Eli meidän tehdas sijaitsee Salossa ja, ja sieltä niin tota, noin eristeet tehdään siellä ja siellä on noin 50 000 neliöä katettua tuotantotilaa. Ja sen lisäksi vielä niin Finform-konsernilla on, on toimintaa Itämeren alueella ja tässä nähdään, tässä kuvassa nämä meidän tämänhetkiset tehtaat. Että, että sitten sen lisäksi on vielä Espanjassa yksi tehdas. Mä en näytä tätä videoa tässä, näin, tässä yhteydessä, että voitte käydä katsomassa sen sitten, kun materiaali on lähetetty, niin se tulee siihen sitten, niin voitte katsoa, että minkälaista toiminta FinFoam-linjoilla on. No, mutta lähdetään siihen itse, aiheeseen, ja, ja routasuojaaminen on sinänsä niin kuin yksi niistä FinFoamin leipalajeista, Finfo on noin 40 tai 40 vuotta sitten perustettu yritys ja, ja, ja sillä lailla niin kun, niin on lähtenyt siitä XPS XPSstä, XPS:stä liikenteeseen. Eli, eli Jorma Nieminen aikana ajatteli, että hetkinen, että, että on olemassa sepsiä ja styroksia ja, ja, hän oli siinäkin mukana, kunnes sitten niin tuolta Saksan niin, niin tämän XPSn ja totesi, että hetkinen, että tässä on hyvä mahdollisuus, että, tuodaan sen tuotanto Suomeen ja, ja lähdetään, lähetään siitä rullaamaan. Ja, ja niin kuin ajatuksena oli se, että niin kuin on, se on niin premium-luokan routaeristettä ja se on edelleenkin sitä. Ja tässä niin kuin esityksessä tulee justiin nimenomaan esille se, että minkä takia FinFoam on niin tuossa routaeristämisessä ihan ykköskamaa edelleen. No, mitä siinä tapahtuu, kun niin, tota, routa, niin kun niin tota, mitä siinä routimisessa tai roudassa on, se niin kuin, mitä siinä tapahtuu, niin siinä on justiin toi, että la, niin kuin lämpötila laskee alle nollan ja sitten maanhuokoisessa oleva vesi alkaa jäätymään. Sen jälkeen maan tilavuus kasvaa, eli, eli tulee niitä, niitä tota, routalinssejä, linsejä, jonka jälkeen maa, maa rupeaa turpoamaan, ja, ja sen jälkeen niin kuin, ja ke, niin kuin keväisin siinä saattaa sitten, kun se rupeaa tulamaan, niin, niin maa, maa vajoamaan ja tulee niitä erilaisia ongelmia. Ja tämä on vähän semmoinen asia, että routa niin aiheuttaa erilaisia niin vaurioita rakennuksille ja infrarakenteille, ja rakennuksien osalta niin tämä, tämä niin kuin haaste on niin kuin sen kaltainen, että et, et siinä ei oikeastaan niitä, tai niitä liikkeitä pyritään hyvin, niin tota, suunnittelemaan hyvin maltillisiksi. Ja sitten taas infrarakenteissa on vielä sit olemassa erillisiä tasoja. Eli, eli tavallaan, että et sallitaan vähän isommat äh, liikkeet, vähän riippuen siitä, minkälaisia infrarakenteita suunnitellaan. Ja se, että niin äh, routaeristäminen ja suojaaminen voidaan tehdä niin oikeastaan kolmella pääkeinolla, eli, eli routaeristämisellä, josta nimenomaan tässä esityksessä puhutaan. Ja sitten on esimerkkinä nämä routimattomat maa-aineksen niin tota, käytöt. Ja sitten niin viedään se perustamissyvyys niin syvälle, että niin ollaan sen routarajan alapuolella. Ja se vaihtelee sitten tietysti niin, kohteen sijainnista, eli, eli missä päin Suomea niin tuota, kohde sijaitsee, eli Etelä-Suomessa tietenkin lähempänä maanpintaa ja sitten pohjoisessa niin syvemmällä. Ja, ja Tämä on niin kuin mielenkiintoinen asia niin kuin nykypäivänä miettiä ihan periaatteena siinä, että niin kuin ympäristönkin kannalta, että et, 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 onko järkevämpää routaeristää, jolloin saadaan ne rakenteet ja, ja pysymään niin kuin suhteellisen lähellä maanpintaa turvallisesti, vai sitten, että lähdetäänkö me kaivamaan hyvin paljon sitä maa-ainesta ja siirtämään sitä jonnekin muualle. Eli tavallaan siinäkin tulee näitä asioita, että et, et tosiaan et, et, et ympäristön näkökulmasta esimerkiksi niin tätä asiaa pohdittiin esimerkiksi Tampereen raut, spora kiskojen niin tota asennuksen yhteydessä ja päädyttiin esimerkiksi Finfoamin tuotteisiin. No mitkä on ne, niin vaikuttavat osatekijät siihen niin tota, syvyyteen? Ja mä otin tuossa muutamia esimerkkejä siitä, että minkä takia se finfoomi ja routasuojaus on tärkeä asia, niin on se, että tavallaan nyt me verrataan olemassa oleviin maalajeihin, ja tässäkin esimerkkinä on savi, Sora, kalliot, vedet, jäät, ja nimenomaan vesiä jää nimenomaan siinä yhteydessä, kun ne pääsee rakenteisiin, Pääsee sinne esimerkiksi ää, niin kuin eristeen sisälle, ja tässä tapauksessa FinFoam on äärimmäisen hyvä, kun sinne ei pääse mitään niin, tota, sen sisälle, niin, niin tässä tilanteessa niin, niin se muuttaa hyvin paljon niin, tota, sitä lämmöneristeen rakennetta ja sitä mitotettua niin, tota, tarvetta. Eli jos esimerkiksi niin kuin, ää, niin kuin routasuojattu eriste imee itseensä vettä, niin, niin silloin olemassa oleva kuivalamda saattaa pudota hyvin lähelle olla tuolla niin kuin yhden ja, ja, ja kahden ja puolenkin niin tota, kohdilla. ja Silloin se niin kuin on enemmänkin lämmön johde kuin lämmön eriste. Ja tässä asiassa niin kuin FinFO on äärimmäisen hyvä, koska se pysyy kuivana siellä maassa vaikeissa olosuhteissa ja säilyttää oman niin tota, äärimmäisen hyvän niin tota, lämmönvastuksen. Ja tässä on nimenomaan otettu vaan se nää esille sen takia, että, että nähdään, että, että tavallaan niin kuin eristeen ja olemassa olevan maan lämmönjohtavuuksissa on hyvin suuria eroja. Eli tässä puhutaan nyt sadassa Niitä tuota, sadasosista, ja täällä on kuitenkin niin ku, ää, täysiä niin ku, yksiköitä jo olemassa. Eli tavallaan se on niin ku, ää, parhaimmillaan satakertainen se, se niin, tota, lämmöjohtavuus näissä maalajäissä. Ja tällä me pystytään nimenomaan vaikuttamaan siihen maakäyttäytymiseen. Sitten se, ja lisäksi on ilmastolliset asiat, eli missä päin Suomeen ollaan. Eli pakkasmäärät, keskilämpötilat ja lumikerroksen paksuus vaikuttaa myös, koska se eristää siinä myös. Sitten pintakasvillisuus, topografia, eli, eli tavallaan maanmuodot on hyvin, hyvin olennaisessa osassa siinä myös, mitä, mitä niin kuin mietitään. Ja, ja, ja se on sitten taas, että ne otetaan sitten niin kuin, tavallaan kohteissa huomioon, jossa se maasto on sen mukainen. Sitten pohjaveden pinnan syvyys, eli, eli tavallaan, että et, et aina pyritään kuitenkin rakennusten ja, ja, ja infrarakenteiden yhteydessä siihen, että tavallaan et, et pyritään siihen, että rakenteet olisi ää, ää, niin kuin suht kuivissa ää, tiloissa, tai se, että ne on, on niin suunnittelua tavalla, ää, niin kuin, tai suunnittelu on ää, pyritty siihen, että se on Tavallaan niin kuin järkevästi ohje, ohje, ohjettu tai ohjeistettu se suunnitellulla tavalla, se miten me saadaan ne vesi pois siitä niin tota, lämmön eristekerroksen läheltä. Ja, ja niitä on erilaisia tapoja. Ja sitten myös se rakennuksen muoto, rakennus ja minkälaisia rakenteita siinä on, ja perustustapa vaikuttaa myös siihen, siihen tota asiaan. No sitten niin tavallaan, mä laitan tuosta, mulla oli tota tarkoitus, että mulla olisi ollut semmoinen Suomen kartta tuossa, mutta jostain suusta se ei näy, jossa olisi nähty justiin toi, niin tota, nää, ää, niin tota, ää, nimenomaan tämä pakkasmäärä ja vuoden keskilämpötila. Eli olisi sitten nähnyt vähän, niin tota, missä, missä kohtaa Suomeen ne, vaihtelee. Ja tietysti tuohon pakkasmäärään ja vuoden keskilämpötilaa niin sitä koko ajan niin kuin päivitetään. Eli, eli tavallaan sitä viime käden tietoa, kun, kun ilmasto muuttuu ja ilmastonmuutoksen vaikutukset on nähtävissä, niin, niin tavallaan pakkasmäärät niin tota pienenee ja, ja ne niin tota käyrästöt nousee vähän ylöspäin. Ja samoin tuon keskilämpötilan suhteen. Tietysti se on hidasta mutta tietyllä tavalla aina, aina sitä päivitellään kuitenkin tuossa ilmatieteen laitoksella. No, mitä sillä routaeristyksen niinku tavoitteena on, niin on se nimenomaan, että, että tavallaan ne routavauriat ei ole sellaisia, että hups, näin tapahtuu, vaan että et tavallaan pyritään siihen, että, että se on niinku hallittua se liike, ja semmoista, että tavallaan ne rakenteet pystyvät sitä ää, niinku, ää, niinku kestämään niinku suunnitellusti. Eli pienet liikkeet, niin hallitut liikkeet on ihan jees. Silloin sille ei ole rakenteilla niin tota, niin mitään, mitään haittaa, että se pystyy sen niin tota, käsittelemään. Mutta sitten tulee näitä tilanteita, kun nähdään jossain vanhoissa rakennuksissakin, kun tosiaan niin kun joku kulma on repsahtanut ja sokkelipalkki on pahimmassa tapauksessa mennyt poikki tai sitten niin kuin se yksi kulma on vajonnut ja sen jälkeen niin kuin muut rakenteet kärsii. Esimerkiksi vanhat ladot on sellaisia, mitkä on sitten perustettu, miten on perustettu. Ja totta kai niin kuin rakenteiden pitkäikäisyys on kaikkein niin tuota, tärkeimpiä asioita. Sillä me pystytään siihen elinkaareen vaikuttamaan, että, että on, on, itsekin käynyt kohteessa, missä niin tuota, on nostettu finfoomieristeitä eristeitä niin maan, uumenista, jotka on esimerkiksi 80-luvun laitettu, niin se, sekin on sillä tavalla, että elähtänyt pinta, mutta se on edelleen niin kuin kevyt se eriste, ja siinä on aika hyvä lämmön niin tota, eristävyys edelleenkin. Eli tavallaan pitkän käyttöjen jälkeen niin eristeellä on, on, vielä lämmön eristyksellisiä ominaisuuksia, ja se on äärimmäisen tärkeää. No, sitten on juuri tämä kaivuutarpeen ja massavaihdon pienentäminen, eli, eli me pystytään tuomaan niitä lähemmäs pintaa ja sitten tavallaan tehtävät kaivutyöt pienenee tietysti. Ja siinäkin nykypäivänä just tämä kaivuasia on se, että, että mihin esimerkiksi viedään ne maat, mitä siellä on siellä työmaalla. Että jos se joutuu esimerkiksi kaupunkialueella niin tuota, siirtämään kauaskin, niin, niin siinä, siinä saattaa tulla aika yllättäviäkin kustannuksia. Ja tietysti putkien osalta niin, me pyritään siihen, että, siellä ei niin putket Ja sit tietysti erityisesti tuossa kalliotapauksissa ei, joutuisi louhimaan, koska louhiminen on kuitenkin tyyristä ja, me pystytään koteloilla tekemään erilaisia ratkaisuja, jolloin, siihen ei välttämättä tarvi mennä tai sitä pystytään vähentämään merkittävästi. Ja sitten tietysti niin kuin rakennuksen energiakulutuksen pienentäminen. Se on niin kuin tiettyjä asioita, mikä on tällä hetkellä niin kuin hyvin paljon tapetilla. Eli pyritään siihen, että, että, että niin tota, koko rakennuksen vaippa, alapohja, seinät ja yläpohja on hyvin eristetty, jolloin energiakulutus vähenee merkittävästi. Routa eristää eristeet ja mitä niitä vaaditaan, niin, niin siinä on tiettyjä ominaisuuksia. ja, ja Meillä on ollut hyvä tilanne siinä mielessä, että Finfoomi itsessään eristeenä on edelleen hemmetin ajankohtainen. Ja, ja nimenomaan sen takia, että nyt niin, niin tota, lämmönjohtavuuden suunnitteluarvo Lambda U ja, ja Rillin 225 teos on julkaistu nyt 2023. Ja, siellä on nimenomaan, että, että pitää huomioida eristeissä se, että siinä on olemassa niin kuin heikentäviä tekijöitä, kun se laitetaan sinne maan alle. Siinä on paljon maasta tulevaa lämpöä, kosteutta, yläpuolelle tulevia vettä, jäätymistä, tämän tyyppisiä asioita, niin se rasitus on merkittävästi niin tota, suurempi, kun se on tietyllä, niin kuin esimerkiksi asennettuna seinään. Ja tämä on semmoinen asia, että tästä, tästä pitää, niin kuin, se pitää huomioida. Ja mä oon ottanut muutamia laskentaesimerkkejä verrattuna esimerkiksi äh, meidänkin EPSiin. Eli, eli tavallaan, että voiko sitä käyttää, eikö sitä voi käyttää ja miksei. Ja, ja tämän tyyppisiä asioita. Ja tällä hetkellä niin kuin, täytyy muistaa, että, että jos mietitään äh, XPS ja EPS keskenään, niin routaeristeenä, niin täytyy muistaa, et, et silloin kun käytetään EPS, niin käytetään näitä routamalleja, koska niiden niin tota, esimerkiksi veden immukyky on merkittävästi pienempi kuin heikommilla EPS-laaduilla. Tämä, tämä on äärimmäisen tärkeä muistaa. Vettymättömyys on, on FinFoomi yksi, yksi isoimmista asioista, ja, ja, ja se on niin kuin, tavallaan niinku semmoinen niin kuin, peruslähtökohta tuossa Rillin 221 Lambda Uussa, koska se on nimenomaan se niin peruslähtökohta, että kosteuden muuntotekijään sen kertoimen mahdollisimman pieni niin lukema johtaa siihen, että tavallaan se Lambda D, eli kuiva Lambdasta, niin tuota, aiheut, laskettu heikentymä niin on mahdollisimman pieni. Sitten on pakkasen kestävyys, kuormituskestävyys, käyttöikä ja ympäristökelpoisuus. niin Nämä ovat tärkeitä asioita. Mä vähän tuossa avaan niitä FinFomin vinkkelistä. Ja tässä on tärkeä muistaa, kun me mennään tähän Lambda-Uuhun ja 225, niin täytyy muistaa, että joka ikinen arvo, mitä te käytätte siinä suunnittelussa. Se pitää löytyä sieltä suoritustason ilmoituksesta, DOPista. Joka ikinen arvo pitää löytyä sieltä, jotta sitä voidaan käyttää siinä. Tämä on, tämä on merkittävä asia siinä mielessä. Eli, eli tavallaan se on laadullinen tekijä. Eli nyt me pystytään niin kuin tavallaan arvioimaan hyvin tasavertaisesti erilaisia routaeristeitä. Ja sitä kautta niin kuin tämä niin kuin laskentakaava on äärimmäisen hyvä että et tavallaan ne no samalla viivalla, niinku kun ne laitetaan niin maan alaseen rasitukseen. Tämä on hyvä muistaa, laadullinen seikka. Ja Kaikki pitää löytyä sieltä suoritustasoilmoituksesta, eli DOPista. Tässä näin on esimerkki siitä vettymättömyydestä, eli, eli veden imeytyminen upotuksessa alle 0,7 tilavuusprosenttia, todellisuudessa 0,4, mutta tämä on standardin mukainen ää, minimitaso ja, sen alle pystytään hyvinkin niin tota, merkittävästi menemään. No, tämä pakkasen kestävyys on siinä mielessä, eli jos siihen rakenteeseen, eristeen rakenteeseen pääsee uimaa vettä ja sitten se pääsee jäätymään, se on siellä rakenteen sisällä, niin se pyrkii laajenemaan ja rikkomaan sitä eristettä ja sitä kautta niin kuin, niin sehän aiheuttaa sen, että tavallaan että siihen tulee kanavia, että se ei ole yhtenäinen ja sen jälkeen se jäädyttää sitten niin tota eristeen alapuolisia rakenteita ja se pikkuhiljaa murenee ja laajenee siellä, siellä eristyksessä. Et, et, saattaa olla, että monikin on nähnyt niitä vanhan liiton styrox-rakenteita, missä se on ihan palasina sitten se eriste ja, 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 tietyllä tavalla voi olla sitten sekin, että, että niihin styrokseihin on laitettu se muovi päälle, ja ne painaa ihan tolkuttomasti. Eli tavallaan siinä on käynyt ilmiönä se, että äh, niin tota, maan kosteus on päässyt siitä eristeestä läpi, mikä ei ole sinänsä paha asia, mutta sit siinä on tiivis kalvo päällä ja se stoppaa siihen ja sen jälkeen se rupeaa kyllästämään sitä levyä ja sille ei ole reittiä päästä pois. Ja sen jälkeen tulee tämä ilmiö, että se jäätyy ja sen jälkeen niin vedellä täytetty jäätynyt levy, niin se ei itsessään niin kun, äh, ole kovinkaan hyvä. Lämmöneristeenä siinä vaiheessa. No, kuormituskestävyydestä sen verran, että, että niin kuin, aina kun suunnitellaan, niin pyritään siihen, että, että se pitkäaikainen puristuslujuus on se mitottava tekijä. Eli, eli pyritään siihen, että, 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 että niin kuin, jos niin se ei ole pelkästään niin kuin satunnaisia, eli esimerkiksi piha-alueella, että roska-auto käy kerran viikossa pyörähtämässä siinä, niin sitä voidaan niin kuin katsoa lyhytaikaisena puristuslujuutena. Mutta sitten jos me keskustellaan niin piha-alueesta, että siellä on koko ajan esimerkiksi rukkiliikennettä tai niin bussiliikennettä tai jopa autoliikennettä. Eli, eli tavallaan niin kuin esimerkiksi piha- tai parkkialueet, niin siinä täytyy miettiä sitä, että minkälainen niin puristuslujuus on hyvä. Ja, ja, ja tosiaan niin kuin pyrkiä siihen, että, että esimerkiksi niin kuin FinFomin F300-luokka on jo sellainen, että, että perus niin kuin parkkipaikat se kestää hyvinkin kuormitukseltaan, että ei mitään ongelmaa. Et se on niin kuin kuitenkin pitkäaikaiselta puristuslujuudeltaan noin kolmen nelinkertainen verrattuna perus EPS. Käyttöikä asia on se, että niin kuin tuotteet aina niin, niin tota, testataan 50 vuoden käyttöjälle. se on, se on niin kuin tässä niin kuin joku on kysynyt, että miksei pitemmälle aikaikkunalle, niin se on oikeastaan tulee siitä, että, että nuo testit on, on, ainoastaan 50 vuoden syklitykselle suunniteltu ja sitä kautta tulee. Mutta tässäkin huomataan se, että et, niin mä aikaisemmin mainitsin, että on nähnyt niitä eristeitä, jotka on ollut 80-luvun alkupuolelta asti maassa ja niitä, niitä, ne on aika hyvässä kunnossa loppupeleissä. Ja se on sinänsä ihan mielenkiintoista. Itse, itse aina kiinnostaa tämmöiset, että nämä on aina itselle semmoinen, että kun pääsee niin niinku kokeilemaan ja ihmettelemään ja hiplaamaan, niin silloin tavallaan se niin aukeaa sulle paremmin. Ja sitten vähän MacGyverin Mac linkkuveitsellä avaa sitä, että tekee niinku, ni tota, ruumiin avauksen, että, et miten siellä on niin niinku eriste voi tällä hetkellä, niin se on ihan hemmetin mielenkiintoisia asioita. Mutta se on ehkä tietyllä tavalla tämmöisessä pimeässä insinööripäässä, niin tulee tämmöisiä synapseja, mitä aina välillä niin ihmettelee itsekin, mutta tavallaan se liittyy siihen materiaalin ymmärtämiseen. Sitten vielä tuo ympäristökelpoisuus. Se on äärimmäisen tärkeä asia, että tavallaan niin eristeitä vaaditaan nykypäivänä ö, koko ajan lisää, enemmän ja enemmän dataa. Ja ympäristödata on niin semmoinen, mihin me ollaan viime aikoina ö, käytetty hyvin paljon aikaa. Ja se, että tavallaan sen ymmärtäminen ja sen paketoiminen semmoiseen muotoon, että se olisi mahdollisimman helpossa tai helposti saatavilla ja tarvittavien tahojen käytössä, niin ollaan pyritty luomaan sitä reittiä koko ajan tässä, ja se koko ajan muokkautuu. Ja tässä kun puhutaan EPDstä, niin se on siis ympäristö niin tuota, niin kuin tämmöinen luokitusjärjestelmä, jolla niin sieltä löytyy niin kuin, niin kuin tämmöistä hiili, hiilidioksididataa, jota voidaan käyttää sitten elinkaarilaskennassa. Ja, ja tämä on semmoinen asia, että, että nämä on semmoisia, että, että, joskus kahdeksan vuotta sitten, kun mä tulin FinFoamille, niin, niin niitä kysyttiin kerran vuodessa. Nyt se alkaa olla silleen, että se ei ole ihan päivittäistä, mutta useita kertoja viikossa tulee kysymys, että löytyykö te tähän tuotteeseen EPD. Ja tällä hetkellä me ollaan erittäin hyvässä tilanteessa siltä osin, että me ollaan koko ajan niin kuin kaikille tuotteille on olemassa EPD. Ja sitten tietysti niin kuin siinä tulee haaste, että tämä että, että syklitys, että kun tulee koko ajan uusia tuotteita niin totta kai me joudutaan siihen myös, myös siihen tilanteeseen, että, että uusien tuotteiden kanssa niin pyritään siihen, että ne olisi samaa aikaa, kun ne tulee markkinoille, niin siellä olisi olemassa EPD. Ja sitten, mikä on niin jossain kohteessa tullut, niin, niin Finfoomin tuotteita voidaan käyttää joutsenmerkityskohteessa. Jotkut käyttää tätä näin, äh, niin tota, olemassa olevia niin tota, kohteita on jo, missä niin kuin meidänkin eristettä on käytetty, ja, ja nämä on sellaisia asioita, että näitä, varmasti näitä ympäristömerkkejä ja ympäristöarviointeja tulee koko ajan lisää. Ja se on äärimmäisen hyvä asia, että niitä tehdään. Ja, ja tosiaan, että me pystytään ö, tuottamaan sellaista dataa ö, niin, tota, suunnittelijoille ja loppukäyttäjille, että, että se on niin kuin jollain tavalla ymmärrettävässä muodossa. EPR itsessään on aika hankala, jos ei siihen ole perehtynyt. Mutta se, että siihen perehtyneet ihmiset pystyvät sen niin palottelemaan aika hienosti hyvinkin kansanomaiseen muotoon, ja se on siinä mielessä hyvä asia. Tässä on muutamia esimerkkejä noista edellisistä. Nämä on, vähän mutta täytyy vähän muuttaa tuota järjestystä sitten siihen lähetettävään versioon. Mutta mut tässä on esimerkki siitä, kun mä puhuin siitä kosteuden kestävyydestä. Me tehtiin aikanaan TTYn kanssa... Tämmöinen testi, joka oli 48 kuukautta, ää, tämmöinen niin, tota, niin niin jäädytys-sulatustesti. Ja, ja tosiaan niin kuin tässäkin niin kuin huomataan, että tavallaan niin Finfoomin siihen leikattuun pintasolukkoon tulee tietty kosteus ja sen jälkeen niin kuin tavallaan se, se pysähtyy siihen. Eli tavallaan niin tuossa, kun me nähdään, että, että niin kuin se saavuttaa sen 0,4, niin sen jälkeen se pysyy hyvin tasaisena. kun sitten taas, niin kuin, ja tässä nyt tietysti oli, oli vähän erilaisia epsejä niin tota, niin kuin vertailtu, otettu vertailuna, ja tästä on tosin yli 10 vuotta aikaa, alkaa olla 15 vuotta aikaa tästä testistä, että nekin on kehittynyt, mutta tosiaan niin kuin tässä nähdään, että miten ne kehittyy, ja kun miettii, että miten tämmöinen näin vettynyt, niin lämmöneriste niin, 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 niin toimii niin tota routasuojauksessa, niin, niin voi sanoa jo suoraan, että aika heikot. Ja tähän toiseen kuvaan mä otin vielä semmoisen esimerkin. Eli, eli tavallaan nyt me puhutaan Epsistä. Ja Epsissä nimenomaan se rakenne on, kun ne niin tota, niin tota, niin noi, niin paisutetaan, ne polystyreeni-ryynit ja sitten finfoomissa se puristetaan. Ja tässä mikroskooppikuvassa me nähdään, että tavallaan että se solukko on tiivis, yhtenäinen ja erilainen, eli tavallaan ne kanavat puuttuu täältä välistä. Eli sitä kautta niin kuin, tulee se finfoomin hyvyys esille tässä niin kuin, ää, niin kuin kosteuspuolella. No nyt kun niin, tota, on puhuttu siitä 225, ja mä en enää sitten, niin, niin, tota, pikkusen niin tota häirintyneessä mielessä keksinyt enää mitään muuta, niin mä ajattelin, että jos teille webinaarista jää yksi asia mieleen, niin se on kultaharkko. Ja Kultaharkko on, on, on se niin kuin iso juttu, eli, eli tavallaan nyt te, tässä on nimenomaan se lambda u, eli, eli tota lämmön johtavuus, mihin on laitettu ää, muuntotekijät mukaan. Eli DOPista haettu Lambda D, eli, eli FinFoamin osalta 0.034-0.038, ja siihen lisätään lämpötilamuuntotekijät. No ne ei ole sinänsä maassa niin ratkaisevassa tekijässä, mutta sitten tulee tämä kosteuden muuntotekijät ja sitten vanhenemisen muuntotekijät, mitkä sinänsä Finfoomin osalta ja, ja maa, täh, maa osalta ei ole niin, niin merkittävässä roolissa, mutta mutta kosteuden muunto teki. tämä on siis semmoinen asia, että kaikissa eristyksessä, kun sitä käytetään semmoisessa käyttökohteessa, joka on maatavasten, vasten, no katot on tietysti maata myö, myös, kun tavallaan niin kannen päälle laitetaan veden eriste pohjalle, eli se on niinku käännettynä, eli a, niinku vesieriste on lämmön eristeen alapuolella, Jolloin, jolloin se on, on kosteusrasituksessa. Sen päälle tulee sitten salaojoittava kerros ja, ja, ja sitten mahdollisesti viherkattossa niin, niin tota, multaa ja sitten vaikka maksaruohokatto tai sitten ihan niin tota, perinteinen betonilaatta ja sen jälkeen. Niin kuin se on esimerkiksi, nyt voidaan puhua, että isojen kaupunkikeskusten ö, niin kuin ytimet on hyvin pitkälti tehty tämmöisinä käännettyinä rakenteina sokkelit, kellarit ja kellarin ulkopuoliset asiat ja sitten tietysti sisäpuolisetkin, mutta siinäkin niin tavallaan siihen pystytään sitten tuossa Lambda-muussa, niin siihen vaikuttamaan vähän, että, että minkälainen se lopputulos on. Nyt mä näytän muutamia, ja sitten älkää pelästykö, tämä näyttää kaameenmalta, mitä se sitten loppupeleissä on. että, että on kultaharkkoon, on suhteellisen yksinkertainen öö, yksinkertaistettuna. Että joskus mä jostain mihinkään mä laitoin, laitoin tota... täältä, niin, niin tota, tämä 225, tää kirjahan on siis niin tota, jäätävän paksu ja siellä on paljon erilaisia kaavoja. Ja, ja tämä on erittäin tärkeä, jos, jos teette suunnittelua, niin tämä on, tää on hyvä kirja niin hommata. Ja, ja tosiaan, niin kuin, Täällä se on avattu vielä hyvin paljon yksityiskohtaisemmin, mutta me ollaan pyritty siihen, että tavallaan meidän toiminnassa niin lähdetään siitä, että, että niin kuin tavallaan ruvetaan avataan se asiakkaalle mahdollisimman hyvin. No nyt älkää peljästykö, insinööri ottaa tuot kaavasta ja kohta mukaan, mukaan, ja vähän katsotaan, että mitä se syntyy. Mutta tässä asiassa niin kuin me nähdään nyt, että miten Ää, niin kuin näissäkin on, on niin kuin, ää, niin kuin huomioitu se, että et esimerkiksi niin, kuin niin tässäkin on niin kuin käytetty sillä lailla, että ei sovellu. Ja, ja, ja tavallaan niin kuin sekin lähtökohtaisesti niin tulee siitä, että sieltä ei löydy sieltä suoritustasoilmoituksesta näitä tarvittavia tietoja. Ja sekin on niin sellainen asia, että, että tosiaan niin kuin niitä voidaan tehdä ja ne voidaan sinne lisätä epsienkin osalta. Mutta täytyy aina muistaa, että, että ne heikentävät seikat kun laitetaan sinne, niin sit sitä kannattaa vertailla, Et jos esimerkiksi FinFoamin routaeristyksen niin lambda U-arvo 0.037, niin, niin, niin tavallaan, että kuinka paljon se Epsin. Ää, niin tota, lambda U on heikompi kuin se Finfoamin vastaava. Ja tätä tota kautta niin se soveltuvuus tulee hyvin, hyvin selville. No nyt tulee sitä Exeliä ja, ja vääntöä. Ja tässä on nyt käyty läpi sitä, että ää, tässä on niin tuotteet, niiden lambda, niin tota, tiedot, ja sitten täällä on oikeastaan lambda uut ja niiden käyttökohteet, eli ne on eritelty siellä 225. Eli, eli tavallaan kun se vaatimustaso on erilainen, niin tavallaan ne kertoimet on erilaiset, kun käyttökohde on käännetty katto, routaeriste, sokkelin ulkopuolinen, kellariseinä ja maata vasten, tai sitten sokkelin sisäpuoli, ja halkasu ja maavarainen lattia, koska näissä se on sitten kuitenkin sen se, niin sokkelirakenteen sisäpuolella. Eli tavallaan se kosteus niin, tota, rasitus on erilainen. Ja täälläkin on huomiona se, että Finfoomilla oli tarkoitus tähänkin oltiin hyvin paljon sitä mieltä, että tämä kerroin, mikä on tässä 225, pitäisi olla vieläkin rankempi. Eli, eli me oltiin sitä mieltä, että se, se yksi olisi ollut hyvä. Tässä äh, niin kuin kohtaan, koska se olisi ollut tietysti palvelu meitä ja meidän eristettä, mutta siinäkin tapauksessa niin kuin, et, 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 ajatuksena on se, että et mieluummin äh, rajummat kertoimet, jolla me saadaan taas sitä niin kuin laadullista asiaa korkeammaksi. Ja tämä periaatteessa niin kuin ykkösenäkin, niin sille ei olisi ollut kovin suurta merkitystä meidän eristykseen. Mutta tässä me nähdään, että et kun siihen laitetaan, kun se menee esimerkiksi routaeristeeksi, niin tuossa esimerkiksi niinku, ää, niinku alle 70 eriste 0.35 lambda, ja sitten kun se menee routaeristeeksi, niin se on 0.37. Ja nyt, nyt te, niinku, tässä täytyy san, muistaa, sitten, että nämä eivät ole niinku matemaattisia pyöristyksiä. Eli jos tämä olisi vaikka 0.0361, niin siitä huolimatta se pyöristetään 0,37. Ja tämä, on tämä heikennys on olemassa. Ja sitten mä otin vielä meidän tytär, tai tytäryhtiön styroplastin esimerkin routaeristeestä. Ja, ja, tässä esimerkkinä niin, niin, niin laadukas EPS, niin, niin, sen heikentymä on vaan Aika, aika pieni. Eli tavallaan sielläkin pystytään 0.039 niin tota, niin routaeristyksessä. Ja se, sitä kautta me huomataan täälläkin, että et, et sinne on tehty testit, ja, ja sitä kautta niin kuin pystytään käyttämään ja laskemaan se lambda. U. No, tässä on suoritustason ilmoitusesimerkki. Mä otin tästä F300-laadun. Niin täällä on nimenomaan se, että siellä on se lambda D olemassa. Sitten on ne niin tuota, niin tuota, kuormitusvirumat, se oli se nyt tietysti puristuslujuus, mutta siihen liittyvät jäätymis- veden upot, on imeytyminen upotuksessa, diffuusiolla ja, ja sitten on tiettyihin sitten muihin rakenteisiin, mutta kun nämä löytyy sieltä, niin silloin pystytään laskemaan ja silloin se on soveltuva käytettäväksi routaeriste. No, täällä oli tää on jostain syystä, mä olin jättänyt tänne pohjalle, mutta, mutta tässä on tämä pakkasmäärien käyrät. Eli, eli F50 tarkoittaa siis ä, kerran 50 vuodessa, joka on hyvin rankkasuunnittelu peruste ja sitä tulee niin kuin hyvin monessa suhteessa käyttää. Mutta sitten jos me puhutaan piharakenteista, katurakenteista, niin siellä voidaan käyttää F10, jos niin, tota, siinä on tietyt reunaehdot. Eli tavallaan tässä huomataan, että täällä on ää, niin 35 000 käyrä on tuolla Helsingin yläpuolella, niin, niin sitten se 35 000 aina niin sitten kerran kymmenes vuodessa niin se on jo nostettu sit Jyväskylän tasolle. Eli, eli jos niin tota, pihan rakentamisessa, eli ää, siinä on ää, olemassa reunaehdot, että et jos ha, niin sallitaan routa liike tietyn verran, niin silloin voidaan käyttää tota F10. Ja sitten tässä on vuoden keskilämpötilat, eli siinäkin on hyvin paljon vaihtelevuutta. Suomi on pitkä maa. Nyt siihen varsinaiseen mitotukseen. Ja nyt täällä on hyvin paljon kaikki kirjainlyhennelmiä ja kaavoja, ja tämä on aika teoreettista, mutta pyrin siihen, että tässä ajatuksena me ei mennä sen syvemmälle siihen, asiaan, mutta tavallaan, että, että ymmärrätte, että mistä kaikista asioista tämä koostuu, tämä lämmön ja roudan eristäminen niin kuin sekä, sekä niin kuin, niin tota rakennuksissa että piha-alueella. Eli, eli tavallaan niin kuin aina, kun lähdetään niit, niin miettimään niitä rakenteita ja routasuojaamista, niin se, että missä se rakennus sijaitsee, vaikuttaa hyvin paljon. Eli taas se pakkasmitoitus on huomioitava siellä. Sitten rakennuksen sisälämpötila. Ja tässä niin kuin ideana on se, että, että lämpöt lämpö niin liikkuu sieltä rakenteesta, rakenteen ali. Ja, ja se, että niin routaeristyksessä se ajatus siinä aina välillä vähän hämärtyy. Eli, eli tavallaan routaeristeen idea on, kun se on siinä päällä, niin on se, että me pystytään hyödyntämään ja hidastamaan sitä Maasta, maan lämpöä ja, ja sitä kautta pystytään hyödyntämään sitä esimerkiksi siinä putkien niin tuota, sulana pitämisessä. Ja sitten on routaeristyksen yläpuolinen rakenne, joka on sitä jäätymistä ja jäähtymistä vastaan. Eli tavallaan se toimii hyvin moni, moniulotteisesti se routaeriste, vaikka sitä aina ajatellaan, että se on aina pelkästään sitä kylmää vastaan. Mutta siinä on täytyy, että me hyödynnetään sitä niin maasta tulevaa lämpöä myös. No, Sitten erilaiset rakenteet vaikuttaa siihen, että et niinku, onko se maavaranne vai tuuletettu alapohja. Perusmuuri, alapohja, lämmön vastukset, perustuksen korkeus, niin tota, kuinka, kuinka niinku lähellä maanpintaa rakenteet on, tämän tyyppiset asiat. No mä otin tämmöisiä esimerkkejä siitä, että tosiaan niin kun, äh, niin, niin, äh, kun on pienempi äh, kuin 10 neliö kelvini ja, ja, tässä näin niin kun perusideana vaan näette, että tavallaan, niin tässä oli tarkoitus, että siinä on kaksi erilaista käyrästöä, ja, ja, ja tosiaan niin kuin sen ajatus olisi ollut se, että, että, että niin kun nähdään se, että, että tässäkin, niin, että, että kuinka paljon se, että perusta, perustamissyvyys vaikuttaa. Eli kun tullaan lähelle maanpintaa ja ollaan Helsingin seudulla, niin lämmön eristeen niin tota, va, paksuus on 40 milliä. Todellisuudessa niin, niin, niin aina kun niin eristetään, niin suositellaan, että käytetään yli 50 millisiä eristeitä. Ja tämä on sen takia, että, että ne, niin tota alle 50 milliset eristeet niin rikkoutuu helpommin ja, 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 tosiaan nämä 50, 50 milliä ja siitä paksummat eristeet on sitten niin kuin tavallaan jäykempiä ja, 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 kestää huomattavan paljon enemmän sitten niin kuin sitä asennuksen aikaista rasitusta. Sitten kun ne on tasaisella pinnalla, ja siihen on maalla levitelty, niin sille ei ole väliä, mutta just työmaaolosuhteissa niin suositellaan 50 milliä ja siitä ylöspäin. Mutta tässä huomataan, että jos perustamissyvyys on, on 0,5 metriä, niin tavallaan 40 millinen eriste, no todellisuudessa me laitetaan se 50 milliseksi, mutta joka tapauksessa. Mut tässä me nähdään sitten, että tavallaan että kun me viedään se riittävän syvälle, lähelle routarajaa, niin tavallaan sen eristyksen tarve on siinä vaiheessa, niin sitä ei välttämättä tarvita. Mutta tämä vaikuttaa hyvin paljon, tämä alapohjan lämmön vastus siihen asiaan. Tässä oli vähän erilainen esimerkki olemassa, mutta mä, mä, muutan sen vielä tuohon. Pahoittelen tätä. Ja nyt puhutaan nimenomaan maavarastolattiosta. No, tässä on esimerkki siitä, että sitten kun mennään niin, kun, niin tota, tuulettuvaa alapohjaa, niin, niin, tavallaan siellä on sitten jo niin eristen paksuus pikkusen kasvaa. Ja, ja, tässäkin ideana on se, että tavallaan, että kun niin, tuossa hyödynnetään sitä maalämpöä, niin, niin se on vähän viilentynyt siellä alapohjassa. Ja, ja tätä kautta niin siitä joudutaan käyttämään vähän paksumpia routaeristeitä. Mutta tässä otin esimerkkinä, että, että, jos, jos niin nollapi, perustamissyvyys on 0,5, 60 millinen eriste Helsingissä ok, mutta sitten jos me mennään Kemin, tasolle, kemi -Oulu tasolle, niin se, se, kasvaa jo sitten niin tuonne 130 mm noin se eristys. Eli tavallaan se kasvu on hyvin merkittävä, kun mennään niin tota, korkeammalle ja, ja ä, pakkasmääriltään suurempiin niin tota, sijainteihin. No tässä on huomio vielä siitä, että tosiaan niin kun, se, että ryömintätilan niin kun, maata vasten siihen, kun niin tota, ontelolaatta tai niin kantava rakenne on yläpuolella, tuuletusväli, ja sitten niin tota, siellä ala, maata vasten, niin käytetään hyvin monesti niin tota, eristeitä. Ja, ja mä oon huono esimerkki siitä, koska mä oon joskus reilu 10 vuotta sitten oman omakotitalon tehnyt tällä lailla, että siellä on niin tota, maata vasten 50 millinen finfoomi. Ja sitten siinä on sepeli päällä ja, ja sitten siinä on tosiaan sit 800 milliä tuuletustilaa, mutta se, että, niin kuin tavallaan, että, että siinä me pystytään niin kuin tavallaan hyödyntämään sille, että se kokonainen matto, lämmöneriste on, on siinä niin rakennuksen alla ja sitten se jatkuu vielä rakennuksen sokkeleiden ulkopuolelle, jolloin niin kuin tavallaan se lämminkenttä on suurempi ja toinen on tietysti se, että, että kosteuden vaikutus sitten tiettyinä vuoden aikoina siihen niin tuuletettuun alapohjaan merkittävästi pienenee, kun siellä on se lämmöneristä. No, Me Finfoamillahan ollaan ystävällistä sakkia, että me tehdään se teidän puolesta, tai ainakin autetaan sen verran. Eli, eli tota, meillä on olemassa niin, niin tota, laskentaohjelma, tossa sitten löytyy linkki siihen suoraan. Eli tosiaan niin kuin ohjelma mitottaa teille suoraan, kun te laitatte, siellä on erilaisia vaihtoehtoja, maavaran alapohja, lämmin rakennus, kylmä rakennus, ö, niin tota, ö, tuuletettu alapohja ja, ja tämän tyyppiset ja, niin rakenteet. Niin kat, katotte siitä, niin kuin, että missä se rakennus sijaitsee. Ja sen jälkeen perustamissyvyys, että, että kuinka, kuinka paljon niin se, se niin tota teidän rakennus tai se perustamissyvyys on ole tai siinä rakennuksessa ja lisäätte sen siihen. ja Tässä on huomioon, että 0,3 metri on se minimi ja se on sitten nykypäivänä aika, aika matala perustus, 0,3 metri on, mutta, mutta joka tapauksessa tässäkin käytiin itse tässä laskennassa just sen takia 0,5, että me saadaan niin kuin, niin kuin periaatteessa sitä äh, perustamissyvyyttä mahdollisimman niin, tota, lähelle maanpintaa ja sitten hoidetaan sit se routasuojaaminen ää, näillä eristeillä. Ää, sen verran huomioitavia seikkoja on tässä, että tämä ohjelma itsessään optimoi nämä eristeet. Et, et sanotaan näin, että työmaateknisesti, jos teillä on se tilanne, että eristyksessä on se tilanne, että, et, niinku on, on se tilanne, että, että tosiaan niinku, se esittää teille näin, että 50, 40, 70 ja 60, niin, niin sitä kannattaa miettiä silleen, että esimerkiksi käyttää 50, 70 ja 100 millisiä eristy, eristyksiä ja niistä tehdään ne kombinaatiot se yli mitottaa aina. Ja tämä on oikeastaan neuvona sen takia, että jos se sekoitetaan työmaalla, että ne on 10 millin välein, niin ne sekoitetaan hyvin, hyvin usein ja sitten se on hankalaa sitten niin vaihdella niitä eristyksiä. Mä katson vielä kellosta, että jos kun me 15 yli aloitettiin, niin, niin mulla on noin 10 minuuttia aikaa, niin tämä on ihan hyvä, hyvä tota hetki. Mutta tämä on ihan niin vapaasti käytettävissä meidän nettisivulla. sitä kannattaa hyvin, hyvin niin kuin käyttää. Siinä on huomioitu nämä kulma-alueet ja sitten nämä pitkät sivut ja, ja sitä kautta. Ja tässäkin vain niin esimerkkinä, että jos, jos lähetty, lähetty Helsingistä ja, ja sitten, niin tota, yksi esimerkki on sitten tuot, niin kuin Kuusamosta, niin, niin, tavallaan nähdään, että miten se routaeristyksen määrä kasvaa siellä. Tämä pihat, pihat, on sillä lailla niin kuin vähän erilainen niin tota, täytyy miettiä, että, että sitä niin kuin käyttötarkoitusta ja pinnotusta, mitä siihen on ajateltu. Eli, eli tosiaan, niin kuin, ö, niin kuin, että jos se on niin kuin la, tai kivetys, niin siinä kannattaa sitten käyttää sitä F50, että tosiaan niin kuin hyödykset, että, että, että se piha ei, ei lähtisi liikkumaan. Ja sitten just tosiaan, niin kuin, että, että jos siellä on niin kuin muita pinnotteita, niin semmoinen tietty hallittu routa liikkuminen on, on niin kuin, jos on alustavasti sovittu näin, niin, niin, niin tota, ihan ok. No, tässä mainittu taas, niin, tota, niin, käytetään F10, eli kerran 10. vuodessa niin, tota, määriä, ellei sitten niin, kun, tavallaan, että se niin, tota, pintarakenteen täytyy olla ro, ö, tota, niin, liikkumaton, niin sitten se on F50. Eli tavallaan se, se ei salli sitten näistä routaliikettä. Ja tämä on semmoinen asia, tämä routanousukerroin, eli, eli tota, täällä näin esimerkki siitä, eli, eli routanousu eli segregaatio niin, niin, on siitä, siis niin kuin, niin kuin, nimikin kertoo, eli tavallaan se, että arvioidaan maa, maan, olemassa olevan maan niin kuin routaliikehdintää ja sitä voidaan sitten niin kuin niin tota, kertoimilla sitten, ää, simuloida ja, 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 miettiä ja suunnitella. Ja sitä voidaan sitten niin kuin arvioida kenttä- ja laboratoriotutkimuksin tai sitten ihan pelkästään tuon luokituksen perusteella, mutta ei mennä siihen sen enempää. Mutta tässäkin niin kuin tosiaan niin, niin ajatus on se, että, että niin kuin siihen pihojen niin kuin routasuojaamiseen niin täytyy aina aina niin kun, siinä täytyy miettiä se, että et, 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 kuinka paljon se piha tai maa liikkuu siinä, siinä tota näkyvällä osalla ja kuinka paljon, että onko siinä sellaisia rakenteita päällä, jotka kestää niitä liikkeitä. Ja tätä su, suunnittelua niin ehdottomasti kannattaa niin tota, käydä läpi. Ja, ja, ja se, mikä on vielä äärimmäisen tärkeä, kun monesti puhutaan sitä, että kuinka lähelle maanpintaa se voidaan tuoda se eriste, niin, niin, monesti niin, niin, se 300 milliä on se minimi. Ja, mutta sitten, että just, jos teidän piha-alue on sellainen, että se on esimerkiksi ö, niin, niin talolta ö, auto niin, tota, katokselle tai autotallille, niin loivaa niin, kun, niin, tota, mäkeä ja siinä on kivetystä ja sitten niin, tota, siinä on routasuojaus tosi lähellä, niin saattaa tulla tämmöinen niin, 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 niin kun kuuraliukkaudesta puhutaan tämmöistä termistä, eli siitä pinnasta tulee tosi liukas ja siitä tulee tämä liukurata, niin, niin, tavallaan, että siinä pitää olla semmoista niin kuin tavallaan puskurimaata, ja silloin suositeltava minimikerrospaksuus on 400 millisin päällä. Ja sitten mä laitoin tänne erikseen, että 90-luvulla oli tämmöinen, että laitettiin niin routaeristeiden päälle muovikalvo niin ei koskaan enää. Ei ei, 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 sekin on toinen asia, mikä pitää muistaa. No, tässä on muutamia esimerkkejä, tässä niin kuin nähdään se, että Helsingin tasolla, ja, niin tota, ja jos se niin tota, niin kuin, uh, routanousu 50 miljoon on sallittu, niin siellä on niin kuin tarve on, on noin vi, niin tota 40 milliä eristettä, eli tässä tapauksessa viedään se sinne 50 milliä, ja se on sillä hyvä. Ja sitten kun viedään sinne tornion tasolle, niin tavallaan se on sitten vähintään se 80 milliä se eriste. Ja sitten, että jos se sallittu on enemmän, niin sitten tavallaan se eristyksen määrä totta kai pienenee. Ja tässä on sitten vähän erilainen maa, maa olemassa. Ja tässä esimerkki, miten sitä toimitaan. Mä näytän teille muutamia putki, putki tota, niin tota, malleja ja, ja tosiaan niin kuin Putkea voidaan suojata siis kolmella oikeastaan päätavalla. Eli vaakatasoisella eristyksellä, kotelolla ja sitten tämmöisellä käännetyllä uumallilla, jossa hyödynnetään maan lämpöä sitten niitä, niiden, tota, niiden, putkien sulaman pitämisessä. Tämäkin näyttää hurjalta, mutta tämä on oikeastaan yksinkertaista. Eli, eli ensin katsotaan siellä, että, että paljon niin veden tai putken virtaama niin litraa per sekunti. Sitten niin, niin annettuna summana, että et sallittu lämpötilan lasku, sitten lähdetään vetämään viivoja siihen, sitten katsotaan et putken pituus ja sitten tullaan tänne alas, missä lukee että vapautuva lämpö, wattia per metriä. Ja se on se, mikä tulee tänne, eli tarvittava lisälämpö, ja sitten sieltä lähdetään viemään sitä ensin. ensin eristelaatikon leveyden, korkeuden, leveyden ja sitten mennään tänne, että missä se kohtaa teidän kohteen niin rakennuspaikan ja sitten viedään tähän alle ja, ja, se on sitten siinä. Eli tavallaan se, se on niin kuin, ja tässäkin on niin kuin esitetty se, että, että, täälläkin nämä erilaiset niin kuin viivat, eli, eli tämä on sitten niin kuin 50 eriste, toi on satane ja tämä on 120 millinen eriste. Eli tavallaan se vaikutus siihen, että mitä siihen niin eristykseksi laitetaan sitten. Tässä on nyt puhutaan niin tasa, tasa äh, vaakatason eristyksestä tässä tapauksessa. Ja maa-aines tietysti vaikuttaa siihen valintaan, ja niissä on erilaiset niin tota, nomogrammit olemassa. Ja, ja, tässä nyt on erilaisia esimerkkejä. Mä olen laittanut näitä, Tämä on oikeastaan aina, kun sitten kun on routa, routiva maa, niin silloin käytetään tasa, tasa niin tota, vaakatason eristystä ja silloin hyödynnetään sitä maassa olevaa lämpöä. Ja Tämä katkoviiva näyttää sen, että miten se nollalinja niin sijoittuu tämän lämpöeristeen ja putken, putken niin tota, ää, lämmön suojaamisen kannalta. Jos, jos putki on ää, niin tota, Öö, niin pinta on 0,5 metriä pinnasta, öö, Finfoam 120 ja, ja, eristyksen leveys. Eli tavallaan niin kuin tässäkin, että, et se, että jos se tuodaan lähelle pintaa, niin sen eristyksen leveys kasvaa merkittävästi. Sitten kun se viedään syvemmälle, niin totta kai se pienenee. Eli tavallaan sitä kautta. Ja tässä nyt on esimerkki siinä, että tosiaan että sallittu virtauma, virtaus, niin keskimääräinen veden virtaus on 0,62 astetta ää, niin, tota, ää, niin tota, sallittu lämpötilan lasku ja 100 metriä, jolloin se sitten, se on 5 wattia per metri se, niin vapautuva lämpö. Ja kotelolla sama juttu, samantyyppinen laskelma. Ja nyt mä puhun ihan sikanopeasti EPDstä. Eli tämä on se dokumentti, jos lähdetään arvioimaan niin tota, elinkaaria ja elinkaaren vaikutuksia, niin täältä löytyy se CO2-data, niin mitä te tarvitte meidän tuotteesta. Ja jos ei sitä löydy sieltä, niin olkaa yhteydessä tekniikkaan, niin me selvitetään sitä kyllä. Tämä on aina vähän vaarallinen niin tota, skenaario, että sieltä saattaa tulla aika haastavia selvitettäviä asioita, mutta sitä varten me ollaan täällä. Mä näytän muutamia juttuja. Että, että Elinkaarissa niin tässä on ne eri osa-alueet, mitä siinä mietitään, ja, ja me ollaan sitten niin kuin, tuotevaiheessa, eli, eli valmistusvaiheessa, ja mietitään sitä, sitä aika pitkälti meidän vinkkelistä, miten me pystytään tekemään. Ja tähän kierrätykseen ja uudelleenkäyttöön niin ollaan käytetty tosi paljon ää, aikaa ja resursseja, ja me ollaan aika hyvässä vaiheessa tällä hetkellä tässä on muutamia esimerkkejä, että mitä, mitä, tällä hetkellä tapahtuu. Ja tämä on oikeastaan ollut aika sillain, niin kuin mun kollegat tietää, että tämä on aika sydäntä lähellä. Ja, ja, tästä mä aina tykkään vahdota, mutta, mutta tota, niin tota, nyt ei vaahtoa tästä sen enempää. Mutta, mutta tämä on niin kuin mielenkiintoinen. Niin asia, että miten se toimii meillä. eli, eli tavallaan nyt kun me tehdään sitä routaeristystä, käytetään siellä, meidän eristettä sitä leikataan, leikkaujätteet talteen FF-kierrätyssäkillä, jonka jälkeen se lajitellaan meillä. Ja sen jälkeen siitä tehdään tämmöistä purua, sulatetaan tämmöiseksi granulaatiksi. Täytyy mainita, että onpas komeet kädet, ne on omat kädet tietysti. Ja sitten sen jälkeen meillä on olemassa oma raaka-aine myös, eli tässä on nyt puhe, pu, kyseessä eps niin tota, toi granulaatti. Eli, eli tuosta kaviaarista ruvetaan tekemään sit paisuttaa EPS. Ja sitten oikeastaan niin kun tämän jälkeen niin tämä menee meille uudelleen kiertoon ja pystytään hyödyntämään sitä niin uudelleen niin tota tekemisessä. Pirin osalta meillä on, eli, eli seinäeristeiden osalta samalla lailla, eli hyödynnetään toisen teollisuuden jätteitä, tehdään niin tämmöistä hilettä siitä, silputaan se hileeksi, muutetaan olomuotoa, eli tulee tiivistettä. Ja mulle, mulle, itselle oli mielenkiintoista huomata tämä, että kun tuo muki painaa semmoisen, että se on niinku tavallaan ihan höyhenen kevyt, ja sitten kun se menee tiivisten muotoon, niin sitten toi onkin niinku tavallaan niinku tosi painava, että se on niinku kiloja. Että, et se on niinku tosi semmoinen kahvakuulan painoinen, että se on mielenkiintoinen ää, niinku muutos. Ja siitä sitten niinku tosiaan me pystytään hyödyntämään sitä poliolina ja meidän tuotannossa. No, tässä on näitä dokumentteja suunnittelijoille ja sen jälkeen mennään nyt mä nopeasti näitä muutamia referenssejä, näitä voi itse katsoa paremmalla ajalla. Mut tässä on esimerkkejä, eli, eli tavallaan niin kuin, meitä löytyy erilaisia reunoja, erilaisia sovelluksia. Pilarimuotteista uusimpana on tuhat kertaa tuhat, eli iso laatikko ja, ja, ja tota, 600 korkeana niin se on, tai itse asiassa 500, mutta joka tapauksessa, niin, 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 tavallaan, että pystytään tekemään erilaisia anturamuotteista. Nykyään löytyy myös niin ekoanturamuotti, millä, millä, missä nuo pystyseunat ovat vähän kaltevat ja saadaan säästettyä betonia, kellariseinäratkaisuja, ratkaisuja, kattolevyjä, rossipohjan ratkaisuja. löytyy kyllä. Nyt mä näytän teille muutamia esimerkkejä meidän eristeistä ja näistä on jo aikaisemmin juteltu. Eli Tavallaan löytyy hyvinkin isoihinkin putkiin kotelot ja sitä kautta anturamuotteja, ekoanturamuotteja. Tässä nyt nähdään, että kallistetaan seiniä, niin betonin määrä pienenee ja sitä kautta pystytään vähän CO2-päästöissä parempiin tuloksiin. Totta kai betonikin on paitrannut tosiaan CO2-päästöissä huomattavasti mutta betonissa se on se, että se on se kilogrammat on niin korkeat. Reunavahvistetun laatan. Tässä on ihan ympäri menee kämpän kotelo. Le niin, urheiluleikkipaikat on, on, hyvin käytettyjä infrarakennukseen. Eli tässä otettiin 300, korja 400 milli pintamaata pois, vedettiin eriste, niin tota, jakava kerros ja pintamateriaali ja, liike on tuolla Porin seudulla, niin se on ollut muutamia millimetrejä, että se on ollut tosi hyvä tulos sen, sen suhteen. Eli todella pienellä kaivumäärällä. Kellarin seinät, tiet, pihat, sporakiskot, pallapohjat, rossipohjat. Ja sitten oikeastaan niin siinä on komeet henkilöt kuvassa ja heiltä sitten pystyy tilaamaan ja kysymään. Ja, ja sitten, että jos asiat koskee teknisiä juttuja, niin olkaa muhun tai nikkeen yhteydessä. Ja, ja tosiaan niin pyritään ratkaisemaan teille hyvinkin nopeassa aika ikkunassa nämä asiat. Ja sitten sosialistisessa mediassa niin löytyy erilaisia kanavia ja, ja, niihin kannattaa sitten käydä klikkaamassa. Että Mua vähän harmitti, kun mä tein oma videon tuonne LinkedInin ja ja mainitsin siellä, että 21. päivä on torstai, vaikka se olikin perjantai, niin, niin tota, aina semmoisia pieniä niin harka- ja harha iskujakin löytyy. Mutta tämä oli ä, pintakatsaus ja aika osittainkin aika teoreettinen ä, niinku, katsaus siihen routaeristämiseen ja siihen meidän päälajiin. Ja, ja, ja tosiaan, jos on tullut kysymyksiä, tai että niitä nyt halua esittää, niin mulle tai Nikelle voi laittaa sähköpostilla. Ja, ja ehdottomasti, jos on kommentteja, niin no, niitä on mukava kuulla. Tämä kyseinen kohde on siis kaksi päivää sitten vai kolme päivää sitten otettu tuolta alasatamasta, johon tulee taas noitsporrakiskoja että sen FinFomin päälle. Mutta onko herännyt kysymyksiä tai kommentteja? Ei mitään muuta kuin toivotetaan. Hyvää kesän odotusta, ja, ja nähdään webinaareissa, ja jos on kollegoita, jotka haluavat tallenteen nähdä, niin, niin, niin tota, siitä tulee sitten linkki Susannan kautta. Ja hei, mun hei. puolesta kiitos, ja ei muuta kuin routaeristämisiin.